Bonjour, tervetuloa Avaruus Kadettiin. Tällä virtuaaliselle mentaaliselle seikkailumatkalle me ohjaamme nyt teidät eteenpäin. Lähetä mentaalinen kyllä jatkaksesi. Paikannamme fyysistä sijaintia. Fyysinen sijainti havaittu. Energia-arvot ovat kohtalaiset. Ohjaamme sinut seuraavaksi arvon Delta Avaruuskadetti Vespalle. No niin, tervetuloa tähän seuraavaan vaiheeseen. Sitten mä kirjoittelen tähän vähän ylös tietoja sun sinusta tähän näin. Jos kerrot sun nimen. Joo, me ollaan tässä nyt näissä simulaatiossa. Me katsotaan vähän sun tilaa tällä hetkellä, missä sä meet. Onko sulla mitään jakaumia? Onko sulla mitään tukkeumia? Tai onko sulla mitään mitä on huomioitava henkisellä levelillä, esimerkiksi psyykkisellä levelillä? Joo, ota sellainen hyvä asento siinä tuolissa, vaan voit ottaa ihan rennosti. Voit sulkea silmiä, jos haluat, ihan miltä tuntuu sijainti. Okei, eli tämä ilmeisesti nyt sitten, mun tulee täältä tietoa nyt, että me ollaan nyt jossain, me ollaan kyllä Suomen puolella, mutta tämä vähän niin kuin, tämä meidän kollektiivinen energia nyt menee tuonne Suomen-Ruotsin välille jotenkin. Kautta Suomen saaristoon. Te ei tarvitse miettiä sitä sen enempää. Otat hyvän asennon. Tutka näyttää hyvältä. Joo, sitten täällä on mun tiedot tuossa. Mullakin näyttää ihan hyvää olotila tässä tällä hetkellä. Mennään tämmöstä aikataulua täällä mun taajuudella. Okei. Joo, eli voidaan nyt sitten aloittaa tää. Mä sain nyt tästä protokollaa, että sulla on pientä ylätaajuutta täällä ja pientä alataajuutta täällä. Eli siellä on semmonen epätasapaino nyt, mitä mä lähetän tässä korjaamaan. Ja se hoidetaan sitten tämmöisellä galaksimeditaatiolla. Eli mä lähdetään nyt seikkailemaan uusiin todellisuuksiin. Ja katsotaan, mihin tää matka nyt johtaa. Eli sä voit tässä vaiheessa sulkea silmät, jos et ole sulkenut jo. Ottaa rentoa asentoa. Mä säädän täältä nyt sitten päälle noin suodattimet. Sulla ei kauheasti mitään fyysistä vikaa nyt näy kyllä. Ehkä jotain alavireisyyttä saattaa olla. Tää ei nyt ihan tarkkaan näytä kaikkea infoa. Osa on suojattu. Mä toi tutka lähti päälle. Pitäkää vaan silmät kiinni edelleen. Jos tuntuu vähän semmoista epämukavuutta, niin se kuuluu asiaan siihen alkuun. Yleensä siinä on sitä pientä epämukavuutta. Mutta se sitten lähtee sitten paranemaan. Pistän nyt meille tämän taustataajuudet täältä sitten, musiikit ja muut. Autetaan tällä. Joo, eli nyt taajuudet on säädetty vitostasolle, miltä tuntuu. Joo, okei, täällä on nyt, mä säädän vähän sinistä ja nämä sinistä ja vähän keltaista sinne. Mutta se tulee sen valkoisen kautta sitten, eli sä voit kuvitella, että sun ympärille tulee sellainen valkoinen iso valo, mikä läpäisee sun koko kehon, se niin kuin kulkee sun kehon kautta sinne alas niin kuin maahan. Ja samaan aikaan maasta tulee toinen, sä voit antaa sille, sä näet sen ehkä omalla tavalla, jokainen näkee vähän, mä näen itse sen violettina. Maan kautta tulee violetti valo sitten taas alhaalta mun läpi.
Eli se yhdistyy sinne Galaksin keskukseen ja sitten Galaksin keskuksesta maapallokeskukseen. Ja aina se vaan sitten se kulkee sieltä läpi koko ajan. Se on sellainen, niinku, sellainen pilari tavallaan siihen, mikä samaan tien niinku, täyttää sua. Ja mä säädän intensiviteettiä. Nyt pitäisi olla jo vähän parempi olo. Tänne lähtee kaikki. Saattaa tulla jänniä ajatuksia ja muuta, mutta keskityt vaan mun ääneen ja keskityt tähän, miten mä ohjaan tätä ohjattua meditaatioon. Eli nyt sä näet sun mielessäsi, näet kun se valo kokea kirkastuu. Se kirkastuu niin paljon, että sä pahen päässä et näe enää mitään muuta kuin siellä välillä välähtee jotain pieniä pikseleitä, mutta sä et oikeastaan näe ympärillä mitään muuta kuin se valo on täyttänyt sun niin kuin näkökentä sun mielessä. Okei, sit sun vedetään sun eteen nyt tuohon visiiri eteen ja sä näet sun mielikuvituksella, että sun niinku eteen tulee semmonen kenttä, sen vum. Siinä on jotain numeroita, jotain kaavioita. Keskityt vaan niihin ja pyrit tulkitsemaan omalla tavalla, mitä ne sulle kertoo. Liikkuuks ne kaaviot vai onks ne paikallaan? Värisiä kaavioita siellä on, sellaisia muotoja. Onko ne teknisiä, onko ne orgaanisia, minkälaisia ne on. Millainen tunne niistä tulee? Säädän okei. Nyt on vastaanotto päällä myös, eli mitä ne kertoo sulle? Mitä ne symbolisoi tai mitä ne viestii sulle? Saatko sieltä jotain viestejä? Okei, eli sä saat sieltä varmaan jonkinlaista oma diagnoosi sitten, mitä ne kertoo, mihin minkälaista informaatiota sit tuli niistä kaavioista. Okei, sä voit vetää ne kaaviot nyt sivuun siitä. Ja hengittää vähän syvempään nyt tässä vaiheessa. Mitäs se valo vaan päällä, valo vaan ympärillä. Hyvin. Me voidaan jatkaa sitten eteenpäin. Sä tiedät, missä sun keho on. Sulla on edelleen silmät kiinni ja sulla on se valo siinä. Sun keho on siinä valossa. Ja sä olit aikaisemmin tietyssä sijainnissa, mutta nyt mä pyydän sua kuvittelemaan mielellään, että se sijainti muuttuu. Nyt se valo rupeaa hälvenee ja sen takaa tulee jotain ihanaa, jotain kaunista. Millainen maailma siellä tavautuu? Sä näet siellä jotain kohteita, ja pyydän sua menee niitä kohti. Sä voit nähdä sivulla jotain, edes jotain, toisen sivulla jotain. Ja otit sieltä jotain, että mitä kohti sä menet, ehkä joku viestii sulle, että tuu tänne päin tai muuta. Miltä vaan sä lähestyt niitä? Käveleksin, lennäksä siellä, pompiksä? Miltä vaan sä lähestyt niitä? Näetkö sä nopealla vauhdilla vai hitaalla vauhdilla? Onko se kenties saavuttaminen jo? Okei, nyt tää tulee jotain koodasta nyt näköjään. Otas mun täytyy... Täällä oli tää suomen-ruotsi ongelma meidän taajuuksissa, niin pyydän sua nyt omat aivokoodonit käyttöön. Protokolla näyttää 7. No mennään 7. Mä koitan saada 8-9, mutta se saattaa väliputoa sinne vähän pienempäänkin. Mut
tää viesti nyt sit tulee, niin tää tulee teidän oman koloniverkoston kautta, eli mennään näillä. Oi se on, se on jopa nyt jolle, mennään on tää. Violettitaajuus. Okei, violettitaajuus. Okei, tosta. Mitä teille kuva violettitaajuus? Lämmin, lämmin violetti. Okei, tää nyt puhutaan jostain huumorin ja sitten henkisyyden niinku välimaastosta, semmoisesta niinku teillä on lupa nauraa, teillä on lupa nauttia, teillä on lupa saada hyvä olo ja teillä on lupa tuntee kontakti johonkin syvempään, johonkin syvään juttuun, ehkä johonkin mitä te ette ennen kokenut ollenkaan. Ja okei, täällä on muutamalla aika boring taajuus päällä. Aika boring. Täällä olisi mahdollisuus paljon isompiin jos haluatte vaihtaa väriä, niin teillä on mahdollisuus vaihtaa. Teillä on silmät edelleen kiinni, voitte hengittää syvään ja sitten nostatte oikean käden semmosen niinku, nostatte sieltä ja viereen sen sillä vähän korkeammalle. Et se ei oo niinku sylissä, vaan se on siinä niinku vähän korkeammalla. Ja sit sä voit liikutella sitä tälle ylös ja olla sitä kättä vähän heilutella. Voit säätää sitä kenttää. Et voit sillä ohjata sitä pehmeyttä lisää. Me tarvitaan vähän pehmeyttä ehkä sinne, koska täällä on muutamilla aika boring. Ja mä ymmärrän, että jos on vähän stressiä ja muuta ollut, niin nämä kaikki hälvenee tästä näin. Ja itse asiassa täällä on nyt vasen sormi, niin sitä kun liikuttaa edes takaisin, niin se voidaan ottaa. Anteeksi, täällä tulee vähän pientä. Vasen sormi, mikä teille onkaan vasen sormi. Mulla se on oikean käden etusormi jostain syystä, mutta se on mulle pikkuriksi katsottuna vasemmalla kuitenkin. Niin sitä liikuttamalla saatte yhteenä sitten teidän oppaaseen. Täällä on muutama opas, joka teitä ainakin haluaisi auttaa, niin täällä matkalla, että mihin suuntaan lähdetään. Ja pehmettä voidaan säätää. Yleensä mä pidän pehmeänä aika 100%. Joskus sitä voidaan säätää suhteessa muihin, jos halutaan kontrastia tai näkyvyyttä lisää, niin voidaan säätää niihin liittyen myös. Mutta yleensä mä pidän ainakin pehmeänä 100%, koska se on sellainen olotila ja sit se on semmoinen, se tulee semmoista niinku pumpulimaisuutta siihen kokemukseen. Okei, kun säätäkää ihan rauhassa niitä tasoja, te olette varmaan tässä on säätänyt koko ajan näitä. Tosi on hauska just tää säätövaihe. Mennään eteenpäin, nyt lähdetään matkustelemaan. Lähdetään matkustelemaan sitten tässä. Jotkut matkustelee sillä tavalla, että ne liikkuu eteenpäin. Jotkut ajattelee silleen, että ympäristö laajenee siinä. Tiedätkö, sä oot paikalla, ympäristö tulee sulla. Tiedätkö, puut liikkuu. Samalla tavalla, kun sä oot autossa, katsot sivulle, niin tuntuu, että koko maapallo liikkuu sun vieressä, niin puut liikkuu. Että sä oot itse paikallaan. Niin se on yksi tapa. Tavallaan sä voit laajentua ulospäin, tai sitten sä voit laajentua sisäänpäin. Tai sitten sä voit lentää ja liikkua siellä niinku monet tykkää sit lentämisestä ja tämmöisestä visuaalisesta. Mä oon ite aika visuaalinen. Mut mennään vähän audiotasolle. Mä voisin säätää noita audiotasoja itselleni. Joo, tulee tommoset pientä kolinaa. Klik-klok. Okei. Thank you.
vastaanotetta sieltä. Jos pumpulitasot on hyvin, niin ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää, tiiäks, jos on pumpulitaso on aina hyvä 100%, niin sit voi niinku, se on tavallaan se suoja saman. Mut jos se on vähän semmoista liian utusta, niin sitten voidaan säätää kontrastia myös. Ja niin mielellään voi säätää sitä, voitte antaa omille sormille eri nappeja tavallaan säätöjä. Voitte antaa omia juttuja myös, että joku voi olla vaikka väri. Niin edespäin, niin voitte säätää niitä. Tää säätövaihe yleensä, tää on tosi mielenkiintoinen myös. Tässä samalla voi sitten seikkailla vähän säännä katsoa, okei. Nyt mä oon veden pohjassa, mä säädän vähän enemmän sitä, niin okei, nyt se onkin. Ei olekaan niin kiinteetä, se onkin ilmaa nytte. Sitten ne onkin lentokaloja. Se on niinku yksi. Muistakaa, että tää äänite on myös aika pitkä. Joten mä annan teille myös aikaa tämän musiikin kanssa ihan rauhaksi ja itsekseni käydä välillä tuun teidän mukaan katsoa vähän mistä menette, kysellään teiltä asioita. Voitte sitten kertoa mistä menette. Tää energia vähän niinku. Energia haluaa ohjata teitä nyt ihan täysin omiin suuntiin, joten mä annan teille nyt rauhassa omaa aikaa ja mä palaan teihin kohta. Ja muistakaa, että tää on parantava kokemus. Tää on tarkoitettu teidän niinku teitä varten. Kaikki täällä teitä varten. Te olette just oikeassa hetkessä oikeassa paikassa. Jännässä muodostelmassa tällä hetkellä ainoa kappaleet. Ydin on aktiivinen. 7 päivän valmisteltu aktiivisuutta. Okei, mä otan täältä saman yhteyden tänne. Ei ole tullut mitään uusia protokollia tähän. Thank you.
seikkailuun. Ihan kuin heille olisi avautunut täysin uusi maailma, jota he eivät ole koskaan ennen nähneet. Se tuntui aivan uudelta, aivan ihmeelliseltä. Aluksi oli tunne, kuin tämä olisi ollut aivan liikaa, mutta se teki vähän niin kuin kipeää, mutta se tuntui hyvältä se kipu. Se oli kuin muistutus jostain vanhasta, mistä olin pitänyt kiinni, enkä ollut vielä osannut päästä irti. Mutta tiedostin, että edessäni oli uusi seikkailu. Tiedostin, että matka oli vasta alkanut. Oliko tätä olla ihminen? En tiennyt, että ihmisenä olo oli tällaista. Vai tiesinkö silloin, kun olin 2-vuotias? Koska en muista, kun olin 2-vuotias. Muistan vain pieniä välähdyksiä. Muistan kuitenkin, että jossain vaiheessa minusta tuli jotenkin tönkkö. Minusta tuli jotenkin ihan kuin voimatasoni eivät olisi olleet 100-prosenttisesti päällä. Tai en edes tiennyt, mikä oli 100% itsessäni. En ollut löytänyt täydellistä potentiaaliani, mutta minulla oli näytetty näitä uusia asioita. Tiedostin, että tämä on ainakin mielenkiintoista. Tuntui kuin sormeni olisivat kosteat, joiden peukaloni sormiani. Tunsin sen kosteuden sormissani. Tunsin, että se oli energiaa, mitä minulle oli annettu. Timanttileveli kulki ympärilläni. Lataukset kulkivat ylhäältä alas ja alhaalta ylös. Minulla oli yhteys maapalloon ja galaksiin, mutta samaan aikaan tunsin olevani jossain aivan muualla. Mieleni ei enää ollut yhtään läsnä siinä tietoisuudessa, missä se normaalisti oli. Se oli vastaanottamassa jotain uutta, joka tuntui samaan aikaan niin tutulta. Tiedostin, että tämä minä olin. Minulla oli suurempi voima. Minulla oli suurempi voima kuin mitä tiesinkin. Mutta ehkä matka oli juuri tarkoitettu aluksi olevan jotenkin huono tai vääränlainen. Tai jonkinlainen, että voisin sanoa itsestäni, että olipaan paska. Koska ehkä minulla oli testattu, että mihin pystyin. Koska jos olisin saanut sen voiman heti aluksi käyttöön, olisin saattanut olla kuin lapsi, joka tietämättään tappaa kärpäsiä tai tekee tuhojaan. Tai kiusaa muita, eikä tiedosta oikein mitä tekee. Ehkä minun piti juuri tehdä niitä virheitä elämässäni, jotta olisin oppinut, että miltä se tuntuu. Ja ehkä minun piti kokea muiden tekemät virheet itsessäni, että tietäisin miltä se tuntuu. Koska sitten kun sain tämän voiman. En itse asiassa tiennyt vielä edes voisinko tätä käyttää tätä mihinkään pahaan. Mutta ehkä minusta voisi tulla egoistinen kusipää, mietin. Tämä voima tuntui niin hyvältä. Tavallaan haluaisin, että kaikilla olisi tämä voima. Mutta olivatko kaikki valmiita siihen? En halunnut pakottaa ketään tähän voimaan, koska se tuntui vaan niin hyvältä. Eikä minun tarvitsisi miettiä näitä asioita. Nämä olivat tason yksi juttu ja tiedostin, että olin vasta tasolla yksi ja tämä tuntui jo niin hyvältä. Numero yksikin oli vain numero. Toislaiset sanoivat, että tämä oli violettivalkoisen sekoitus. Meidän lihakehomme oli jännä koe heille. Tai meille itsellemme niin sanotusti. Olihan me kuitenkin he. Ja he olivat me. Olimme nyt vaan kokemassa tätä aikaa. Menneisyydestä, kun taas tulevaisuudessa ei ollut aikaa, joka oli paradoksi. Tulevaisuudessa olimme muuttaneet ajan ajottomaksi. Tai ehkä se oli niin nopeana hitaan yhteys, että emme huomanneet enää ajan olemassaolla. Koska meillä oli käytössä niin paljon voimaa olla muunnassa paikkaa samaan aikaan, että olimmekin kaikkialla samaan aikaan. Se oli se jännä kokemus. Mutta miten se oli yhteydessä nykyhetkemme? Se oli se, mitä olimme taas luomassa. Ja
lataus kakkosta kohti. Liila on enemmän. Okei, vähän se voisi liikuttaa hartioita samalla, mutta silti pitää silmät kiinni ja hengittää syvää. Pidetään sinne virestaso kuitenkin päällä, koska... Tiedättekö? Okei, aika tasaisesti menee. Hyvin menee, hyvin menee. Toi väreily, mikä menee tosta, niin se on aika... Aika hyvin kohdistunut, tai itse asiassa nyt tämä niinku menee kollektiivisesti tosi hyvin. En olisi uskonut, että menee näin hyvin. Mielenkiintoista. Okei, sitten täällä on ilmeisesti järjestelmässä jonkinlaisia pukeja, jotka kuuluu tähän, koska tuossa oli jonkinlaista restartin boottia johonkin asiaan. Diagnostiikka näyttää... Joo, eli tuot on nyt se... Nyt lähdetään poistamaan niitä tukoksia tästä... Tehdään siitä virestasosta ja siitä niinku aurasta aurakirjaan sanoa, mutta semmonen... Yleensäkin teidän semmonen henkinen olemus, semmonen tiilis, tunnepohjainen kenttä, niin sitä lähdetään puhdistaa. Sitten lähdetään kehittää tätä omaa ajattelua ja omaa työskentelyä uuteen suuntaan. Vähennetään sitä ajattelun niinku nopeutta. Ei tarvitse niin paljon ajatella, saa ajatella niin kuin paljon vähemmän ja keskittyä enemmän nykyiseen hetkeen, mutta sitten kun ajattelee, niin pystytään keskittyä niin tärkeisiin asioihin. Ja mikä se on meidän päivän teema? Karetti siellä kertoo meille teeman. Kerros, mikä on teema. Okei, no menette sillä teemalla sitten eteenpäin. Muistakaa, se on teema. Siinä teemassa mennään ja tota... Toi kolin on tossa nytten tota... Se nyt kertoo, että siellä on noista pientä taustaväreilyä. Eikä sitä nyt väännetään. Noin, joo. Aina kun se ilmenee, niin se muistuttaa jostain, mikä menee pois. Tulee ilmaisen sulle, että okei, sulla oli tää ja se menee pois. Sitä hoidetaan, okei. Teillä on nyt seuraava tehtävä tällä matkalla tai sitten tämän matkan jälkeen, kun pääsette tänne teidän normaali maailmaan, mitä ollaan nyt kehittämässä myös eteenpäin, niin tota, teidän tehtävä on sitten löytää yksi planeetta ja tähtijärjestelmä. Eli planeetta tai kautta ja tähtijärjestelmä. Joku mikä mitä vetää teitä puolensa, niin menette vaikka Googlesta infoa tai muistatte sit kun tulee jossain vastaan, vaikka YouTubesta katsotte video yhtäkkiä tulee, että hei playerit, okei, toi oli niinku toi vaikuttaa mielenkiintoista, playerit, planeetat, tähtijärjestelmä. Okei, jota on sit se juttu, koska ensi videossa sitten niin tota mä tuun kysyä tätä seuraavalla meditaatiolla, käydään sitä läpi sit myös. Eli se on teidän tehtävä. Ja tota sitten tää video alla saatte vähän kertoa teidän seikkailusta, millainen teidän seikkailu oli, missä te kävitte. Jos oli jotain henkilökohtaisia asioita, niin te ei tarvitse tietenkään kertoa. Mutta voitte vähän kertoa minkälaisia värejä näytte, minkälaisia oliko jotain olentoja, miten ne liikuitte siellä. Koska monella on erilainen tää kokemus, että jotkut liikkuu pomppia, jotkut lentää ja tälleen. Ja tota,
mutta nyt mä jätän teidät ihan omaan rauhaan tänne. Kuuntelette äänittä, jos te haluatte, ja sitten ihan omaa aikana, niin saatte avata silmät. Ja täällä on sitten samalla vähän teidän visuaalista viihdykettä, jos haluatte katsoa, missä me ollaan tällä hetkellä meidän aluksella. Eli me ollaan nyt katsoa tuonne maapallon tuossa puolella tällä hetkellä. Me ollaan käyty tuossa vähän eri vaiheita eri puolilla. Ja nyt me ollaan tuossa paikallaan staattisesti pysäyttäneenä. Olemme pysäyttäneet ajan tähän. Ja jos haluatte avaruusmatkalle visuaalisesti, niin voidaan sinne mennä jossain vaiheessa. Se projekti on mahdollinen. Ja sitten tietysti omassa mielessään voidaan käydä näitä matkoja. Jos haluatte jotain teemoja lisää, teillä oli se oma teema nyt. Mikä teidän teema? Kertokaa myös, mikä meidän teidän teema oli tossa. Olisi mielenkiintoista tietää, mikä teidän teema oli. Tää aika näytti onnistuneelta nyt tää. Mun tulee täältä nyt informaatio, että saatiin kyykkiettyä toi 3 asteen energia. Se on nyt päällä, toi keskiosa on täysin stabiili ja tää kierto näyttää tosi tasaiselta. Et mä sanoisin, että täällä on nyt täällä on aika hyvin tää kytkettynä nyt. Nämä tukokset, niin niin päästiin poistaa, ja jos tuntuu vielä jotain semmoista jännää, niin se pitäisi muutaman päivän sisällä lähteä nämä tukokset kokonaan pois. Ja se psykologinen taso, niin sinne sitten vielä saadaan uusia maailmoja, saadaan ladattua uusia matkoja ja tämmösiä. Ja tälleen. Mä katson, mitäs mun protokollat näyttää. Mun täytyy katsoa mun täältä protokollista. Missäs mun menee? Okei, tässä mun protokollat täällä. Mä nyt saa visuaalisesti valitettavasti tähän näin, mun täytyy valmistautua paremmin, mutta mulla on täällä täällä mun puolella sitten taas. Täällä mun puolella sitten taas. Eli täällä näytö toisella puolella, niin mä katson täältä. Mä unohdin täysin, mihin mun piti katsoa protokollat. Sielujärjestelmät on tulevaisuudessa. Tulevaisuuden ensi kerralla. Sitten on täällä tää nyt kertoo mulle, että ajatustason muokkaaminen, ajatusmaailmojen muokkaaminen, ajatusjärjestelmien muokkaaminen, ajatustaivuuden muokkaaminen, täällä on aika paljon kaikenlaista, ja sitten on semmonen yksi. Täällä puhutaan jungituksesta, jonkinlaista hypnoosin kaltaisesta, tummavaikutteisesta, mikä liittyy sen jumitukseen, niin
tää on nyt päästy vähän niinku hiilaa ja suojaa, et se ei pääse ainakaan suurenee. Ja tota... Sit lähtee niinku palaa siihen pikkuhiljaa pois. Se pitäis pari päivää aikana parantua, mut varmaan ensi kerralla sit käydään sitä enemmän läpi. Mutta ainakin ne tukkeamat on nyt poistettu, eli sulla on nyt täysin... Pitäis olla nyt päällä tää tota... Tää suojaus ja sitten myös tää korjausmatka, että on pystytään jatkoskin korjaamaan helposti. Ja tota... Täällä pitäisi tulla vähän lisää inspiraatiota, sitten pitäisi tää näyttää 409 lisää. 22 siihen vielä. Ja sitten tota... Siellä on sitä violettia aika paljon nyt. Violettia on paljon sinne inspiraatiosuuntaan. Ja sit se vireystila, siellä on keltaista paljon, eli se pitäisi olla aika päällä nyt. Pitäisi aika päällä ne vireykset tässä parin päivän sisällä aikana viimeistään sit tosiaan tulla. Ja tälleen... Joo... Mitäs muuta? Mä veikkaan, että me ollaan tässä. Ja tota... Tässä me ollaan nyt, joo. Eli tässä on mun aika, ja tota... Se on teidän kuuntelemaan musiikkia, jos haluatte, niin... Kiitos.